Hyvää aamupäivää kaikille. Tää mukava olla täällä Raisiossa Kirkkonummelta tässä hyvin varhaisessa aamussa ajelin. Ja ihanaahan se on näin kesällä liikkua ja ajella tuolla maakunnissa. Ja mun nimeni on Maija, Jelinin Maija. Suomen sovittelun foorumista tulen. Ja tuun teille kertomaan koulujen ja päiväkotien sovittelutoiminnasta tässä vähän lyhyesti. Ja oikeastaan yritän vähän semmoisesta niin kuin osallisuus- ja yhteisöllisyysnäkökulmasta avata teille vähän näitä käsitteitä ja sitä toimintaa. Ja sitten katsotaan vielä yhdessä video, jossa myös lapset pääsevät sitten ääneen ja kertovat omia näkemyksiään tästä sovittelutoiminnasta. Suomen sovittelufoorumi on tosiaan tämä järjestö, jonka puitteissa tätä sovittelumenettelyä on suomalaisiin kouluihin viety jo vuodesta 2001 itse asiassa. Järjestö perustettiin 2003 ja silloin lähdettiin siihen mukaan saman tien. Ja tällainen yleishyödyllinen yhdistys on kyseessä ja Verso-ohjelma toimii avustuksen turvin, eli on tällaista yleishyödyllistä toimintaa. Tuossa on meidän kotisivuosoite, että sieltä saa sitten lisää tietoa. Se, mitä me tehdään kouluilla niin, ja päiväkodeilla, on näkyy tässä lyhyesti. Koulutetaan oppilaita sovittelijoiksi. Se on niin kuin sellainen keskeinen asia. Puhutaan vertaissovittelijoista, eli oppilaat oppivat auttamaan toisiaan. Koulutetut oppilaat, vertaissovittelijat, ratkaisemaan näitä konflikteja, ristiriitatilanteita siellä arjessa. Sitten me koulutaan tänä päivänä myös henkilökunnan jäseniä sovittelijoiksi. Puhutaan aikuissovittelijoista, restosovittelijoista, ehkä myös joku kuullut sellaisen sanan. Sitten me koulutetaan päiväkodeissa henkilökunnan jäseniä sovittelemaan arjessa lasten pienempiä riitoja myös tällä samalla sovittelumenetelmällä. Tämä on se työ, mitä me tehdään, ja oikeastaan liittyy siihen matkustamiseen aika paljon, että meitä on 9 henkeä ja kierretään valtakunnassa ympäri Suomen jatkuvasti eri puolella käynnistelemässä, kouluttamassa näitä eri yhteisöjen jäseniä tähän sovittelutoimintaan. Tässä vaiheessa oikeastaan tämä on se, mistä mä tulen ja mistä mä puhun, ja konfliktien kautta mä lähden niin kuin rakentamaan sitä osallisuutta ja sitä yhteisöllisyyttä. Eli sitä hyvinvointia voidaan lähteä rakentamaan myös sitä kautta, että me pohditaan, että miten niitä konflikteja, niitä arjen sosiaalisia hankaustilanteita, niin miten niitä voitaisiin hyödyntää. Että ei ajatella niin, että ne olisi jotain sellaista ikävää ja pois pyyhittävää tai pois kitkettävää, vaan miten me voitaisiin nähdä niitä kasvun paikkoina. Ja miten me aikuisina uskallettaisiin löytää konfliktista mahdollisuus. Ja sovittelu oikeastaan lähtee liikkeelle ja perustuu siihen ajatukseen, että konflikti olisikin tällainen mahdollisuus oppimiseen, sosiaalisten taitojen vahvistamiseen ja myös sitä kautta sen hyvinvoinnin rakentamiseen yhteistyössä kaikkien kanssa. Mä ajattelin sellaista kysyä teiltä, että jos te ajattelette sitä koulumaailmaa tai päiväkotimaailmaa ja niitä meidän lapsia ja nuoria, jotka siellä arjessa pyörii, ne oppii kovasti kaikkia akateemisia taitoja, tietoja ja kädentaitoja ja liikuntaa ja muuta. Jos te ajattelette näitä lapsia ja oppilaita, kun heidän koulutaival esimerkiksi on päättynyt, niin minkälaisia sosiaalisia taitoja te toivoisitte, että näillä lapsilla on, kun se koulutaival on ohi? Heittäkää jotain ajatuksia. Minkälaisia sosiaalisia taitoja toivoisitte meidän lapsilla olevan, kun koulutaival päättyy? Sari, kiitos. Neuvottelutaitoja. Hyvä, kiitos. Lisää.
hieno kyky rakentaa luottamussuhteita. Hienoa. Kiitos. Kykyä kompromisseihin. Kiitos. Empatiataitoja. Kiitos. Osaa arvostaa itseään. Itsearvostusta. Kiitos. Vieläkö tulee mieleen? Nimittäin mä oon kysynyt tätä myös oppilailta tätä asiaa. Siinä vaiheessa, kun vertaissovittelutoimintaa oli kouluille viety, niin mä lähdin kysymään, että oppiiko siellä sovittelussa yhtään mitään. Ja jos oppii jotain, niin mitä? Koska mä kauheasti väitin, että niin kuin tässä äsken sanoin, että konfliktit voisivat olla myös oppimistilanne. Ja siksi minun piti sitä myös kysyä. Mä kerron tässä tämän esityksen lopuksi vielä sen, mitä nämä oppilaat vastasivat tähän kysymykseen. Pitäkää ajatus mielessänne. Muutama sana näistä määritelmistä. Sovittelusta, mitä se sovittelu sitten on. Sovittelussa lähtökohta on juuri se, että ne asianosaiset osapuolet kokoontuu kasvokkain keskustelemaan tapahtuneesta tilanteesta ja heitä ohjaa siihen koulutetut sovittelijat, jotka toimii fasilitaattoreina. Ja se tarkoittaa sitä, että nämä sovittelijat mahdollistaa sen sovun syntymisen, sen prosessin, jonka aikana se käsitellään niitä ajatuksia, tunteita ja tarpeita, jotta voitaisiin löytää sellainen sopimus, johon voidaan sitoutua. Ja äsken Kati mun mielestä hienosti sanoi, että vähän haastokin meitä siihen, että jos me mietitään niitä lasten oikeuksia ja sitä kuulluksi tulemista, joka on niin kuin se lasten oikeuksien 12 artiklan niin kuin keskeinen asia, niin tavallaan se ei riitä. Vaan kuulluksi tulemisen lisäksi lasten oikeuksiin kuuluu ehdottomasti se, että se kuulluksi tuleminen vaikuttaa siihen, miten yhdessä jatkossa toimitaan, niihin päätöksiin, mitä tehdään sen lapsen kanssa ja sen asian suhteen. Ja siitä oikeastaan sovittelussa on kyse. Ja tietysti haaste on siinä, että miten me uskalletaan me aikuiset lähteä luottamaan siihen, että lapset ja lapsen oma ääni tuottaa sellaisia ratkaisuja, jotka oikeasti toimii myös konfliktitilanteissa. Ja se on sellainen hieno haaste, jonka tässä heitän teille ja joka kerta kun koulutetaan oppilaita sovittelemaan, käynnistetään koulussa vertaissovittelutoimintaa, kun käydään syventäviä koulutuksia opetushenkilöstön kanssa, niin tämä on sellainen iso asia, jota käsitellään monin tavoin. Miten me uskalletaan luottaa, miten me uskalletaan antaa sitä vastuuta ja sitä luottoa niille oppilaille, että jos he saa äänensä kuuluviin, niin myös ne ratkaisut lähtee rakentumaan heidän näkemystensä varaan. Ja me lähdetäänkin tukemaan niitä, eikä etsitä sitä, että siellä äänessä löytyy se meidän aikuisen ratkaisu. Lähdetään vertaistasolla tukemaan vertaisten tekemää ratkaisua. Siitä tässä on oikeastaan tässä sovittelussa kyse. Lähdetään korjaamaan ihmissuhteita, lähdetään antamaan ääni osapuolelle, asiantuntijuus heille siinä konfliktitilanteessa. Ja se sovittelija vaan auttaa näitä osapuolia siinä löytämään sitä ratkaisua, miten tästä mennään eteenpäin. Mutta sovittelu ei ole sellainen asia, joka olisi tullut vain kouluihin, päiväkoteihin, vaan sovittelu on meillä Suomessa ja Pohjoismaissa hyvin laajasti käytössä yhteiskunnan eri osa-alueilla. Ja käyttö vaan niin kuin laajenee kaiken aikaa. Me ollaan oikeastaan semmoinen Pohjoismaissa semmoinen mallimaa tämän sovittelun käytöstä monella tapaa. Mennään niihin vielä kohta vähän tarkemmin niihin osa-alueisiin. Tämmöinen toinen sana, eli tuossa oli äsken siitä sovittelusta, mitä se sovittelu olisi. Mutta toinen sana, mikä usein liikahtelee, kun puhutaan sovittelusta, on tällainen restoratiivisen oikeuden teoria. Ja näkemys siitä, että sovittelun taustalla on restoratiivisen oikeuden lähtökohtia. Ja niin se sinne onkin lähtenyt rakentumaan.
ajatus on ollut silloin jo ihan alkuperäiskansojen kehityksestä lähtien, että sen sijaan, että konfliktitilanteissa yhteisön jäsen suljetaan pois sieltä yhteisöstä, niin otetaankin se yhä tiukemmin siihen yhteisöön mukaan. Istutaan tosiaan yhdessä alas pohtimaan sitä tapahtumaa ja niitä asioita, millä vastuunoton kautta voitaisiin se tilanne korjata niin, että myös konfliktissa olleet osapuolet voisi palautua sinne täysvaltaisiksi arvostetuiksi yhteisönsä jäseniksi. Ja se on lähtenyt kehittymään ihan tosiaan tuolta Australian ja Uuden-Seelannin aboriginaaleista alkuperäiskansojen käytännöistä, levinnyt sitten Kanadan ja Yhdysvaltojen kautta, ja siellä on lähtenyt muodostamaan tällainen ajatus sovittelusta, nimenomaan sovinnon tekemisestä, sen sijaan, että annettaisiin aina niitä rankaisuja, etsittäisiin syyllisiä, lähettäisiin käräjöimään, lähettäisiin sellaisiin prosesseihin, jossa tutkittaisiin sitä tekoa pelkästään suhteessa lakiin. On ymmärretty, että on tärkeää lähteä ehjäämään niitä ihmissuhteita, sitä yhteisöä, ja niin on lähtenyt kehittämään tämmöinen restoratiivisen oikeuden teoria. Ja se on levinnyt myös maailmalle tänä päivänä huomattavan laajasti ja yhä niin kuin valtavana aaltona tämä restoratiivisen oikeuden myötä erilaiset menetelmät eri puolille yhteiskuntaa on lähtenyt rakentumaan. No, se restoratiivinen sana on tietysti vähän hassu. Se on jäänyt tänne käyttöön. Me yritettiin sitä joskus tuossa 10 vuotta sitten vähän käännelläkin, että mitä se nyt sitten voisi olla. Ja me ei oikein sille sitten keksitty mitään sellaista sopivaa käännöstä, ja se johtuu ehkä siitä, että suomen kieli ihan uudessaan niin antaa tälle sanalle monta erilaista vivahdetta, ulottuvuutta. Jos me lähdetään kääntämään sitä tuosta englanninkielisestä sanasta, niin yhtäällä se tarkoittaa eheyttämistä, se tarkoittaa korjaamista. Tuolla oikeuden puolella puhutaan mielellään korjaavasta oikeudesta, kun puhutaan restoratiivisesta oikeudesta. Eli silloin on tapahtunut esimerkiksi rikos ja sitten lähdetään sitä korjaamaan. Mutta jos me ollaan täällä kasvatuskentällä, niin kun on konflikti, niin me voitaisiin myös eheyttää ja korjata sitä. Me voitaisiin uudelleen rakentaa jotain. Me voitaisiin palauttaa tilanne sellaiseksi, että siinä ei ole niitä ristiriitoja ollut, silloin kun siinä ei ole niitä ristiriitoja ollut. Me voitaisiin jopa elvyttää sitä tilannetta. Asettaa ennalleen ja uudelleen varastoida. Eli sillä sanalla on aika monia merkityksiä, ja sen takia se on jäänyt se restoratiivinen sana nyt sitten käyttöön. Ja tämä ei ole pelkästään Suomessa, vaan muissakin, ei äidinkielenään englantia puhuvissa maissa, niin käytetään tätä termiä restoratiivinen oikeus tai restoratiivinen lähestymistapa. Mutta ehkä tämä käännös jo kuvaa sitä myös, että mistä tässä on kyse. Tavoite on ei siis rangaista eikä etsiä syyllisiä, vaan korjata ja eheyttää, rakentaa uudelleen niitä ihmissuhteita. Sitten siitä toimintakulttuurista restoratiivisen oikeuden yhtenä lähtökohtana on myös muuttaa sitä toimintakulttuuria erilaisissa konfliktitilanteiden käsittelyssä niin, että ne lähtee vahvistamaan sitä yhteisöä. Ja tästä nyt on monenlaisia tutkimuksia tehty ja pohdintoja tehty. Mä oon ollut itse tuommoisessa työryhmässä, kansainvälisessä työryhmässä, ja mä oon pohtinut tätä asiaa. Ja Tim Chapmanin ja Ivo Artsenin kanssa ja Andersonin Monikin kanssa. Ja me mietittiin, että miten se toimintakulttuuri lähtee rakentumaan sen restoratiivisen lähestymistavan myötä, niin se ehkä löytyi noista sanoista, että sillä restoratiivisella lähestymistavalla, että se lähtee tuottamaan tällaista kulttuurista pääomaa. Eli muutetaan sitä toimintakulttuuria sellaiseksi, että ennemminkin eheytetään, rakennetaan asioita yhdessä yhteisölliseen suuntaan, kuin että
lähdetään eristämään henkilöitä pois siitä yhteisöstä. Se tuo sosiaalista pääomaa, eli yksilöt itse oppii rakentamaan ja tavallaan oppii niitä sosiaalisia taitoja, joilla niitä ihmissuhteita vahvistetaan ja rakennetaan. Ja sitten se tietysti tuo tiedollista osaamista ja oppimista siitä, että miten konflikteja ylipäätään voidaan hallita. Ja siitä lähtee se toimintakulttuurin muutos kokonaisuutena liikkeelle. Tästä kyseisestä asiasta me ollaan kirjoitettu tollainen raporttimalli. Ja tietysti on hieno asia, että suomalainen koulusovittelun malli on mukana tällaisessa eurooppalaisessa restoratiivisen nuoriso-oikeuden mallissa. Ja toi on tuolla luettavissa tuolla sivulla, mikä tuossa näkyy, tuo linkki. Ja tämä volyymi 2, niin se ehkä enempi kuvaa niitä restoratiivisen oikeuden toimintamalleja lasten ja nuorten kohdalla. Ja sitten toi volyymi 3 on tuommoinen toolkitti, käsikirja, jossa vielä vähän yksityiskohtaisemmin avataan niitä menetelmiä. Noi on ehkä semmoinen hyvä lähde, jos haluaa syventyä siihen, että mitä tämä restoratiivinen lähestymistapa lasten ja nuorten konfliktien käsittelyssä voisi olla. Kannattaa lukasta sieltä lisää. Toinen tämmöinen merkittävä teoreettinen tulokulma, että jos me äsken oltiin tuolla kansainvälisellä tasolla, niin tullaan pohjoismaiselle tasolle. Nils Christie, norjalainen sosiologi, kriminologi, nyt jo edesmennyt, on yksi sellainen merkittävä teoreetikko, joka on pohtinut Pohjoismaissa tätä oikeuden kehitystä ja nimenomaan sitä näkemystä siitä, että meidän täytyisi jotenkin korjata sitä oikeusprosessia inhimillisempään suuntaan, erityisesti silloin, kun kyseessä on ihmissuhteessa tapahtunut konflikti. Ja hän on kuuluisassa artikkelissaan vuonna 1977, jonka nimi oli Conflicts as Property, kirjoittanut, että meidän täytyisi ymmärtää se, että konflikti voisikin olla osapuolten omaisuutta, jota ei tulisi näiltä osapuolilta pois ottaa. Ja mä muistan itse, kun Nils Christie oli Suomessa puhumassa vuonna 2012, täällä oli tällainen iso restoratiivisen oikeuden konferenssi täällä Helsingissä, ja hän oli puhujapöntössä, oli tapahtunut juuri tämä Breivikin tapaus, ja hän oli tietysti norjalaisena henkilönä siitä paljon pohtinut ja miettinyt sitä asiaa, ja muistan siellä Helsingin yliopiston salissa, kun siellä oli opettajia ja lakimiehiä ja sosiaalityöntekijöitä ja monenlaista lasten ja nuorten kanssa toimijaa. Ja Nils Christie siellä puhujapöntössä, valkohapsinen, arvokas herra, niin hän nosti käden nyrkkiin ja sanoi siellä meille kaikille, että te ette saa varastaa sitä konfliktia pois niiltä osapuolilta. Ja tässä oikeastaan mun mielestä tullaan hyvin siihen lasten oikeuksien näkökulmaan. Eli se kuulluksi tuleminen, se ei ole pelkkää kuuntelua, vaan se on sitä aitoa kuulluksi tulemisen kokemuksen tuottamista ja sitä, että otetaan huomioon se, mitä kuullaan, niin niissä päätöksiä, mikä sen lapsen hyväksi tehdään. Silloin me ei tulla varastaneeksi sitä konfliktia pois niiltä lapsilta, vaan he pääsevät itse aidosti olemaan mukana siinä päätöksenteossa. Ja se päätös konfliktin käsittelystä tai siitä, miten jatkossa toimitaan, niin se muotoutuu sellaiseksi, että lapsikin sen pystyy pitämään. Se on hänen näköisensä, hänen tasoisensa se ratkaisu. Ja niinpä Nils Christie on vahvasti tuonut tämän esiin, tämän ajatuksen siitä, että konflikti voi olla resurssi, mahdollisuus, jonka avulla me voidaan oppia sosiaalisia taitoja ja rakentaa sitä hyvinvointia sinne yhteisöön.
Tuossa on nyt ne käyttöalueet tällä hetkellä, mitä Suomessa, missä kaikkialla sovittelua käytetään. Mä puhun tietenkin päiväkodeista ja koulumaailmasta. Rikos- ja riita-asioiden sovittelu Suomessa käynnistyi vuonna 1984 tuolla Vantaalla ja sieltä sitten levisi isompiin kaupunkeihin. Laki tuli voimaan 2006. Tehtiin aika paljon töitä siihen, että saatiin laki aikaiseksi. Katusovittelua tuottaa aseman lapset ry ja isommissa kauppakeskuksissa sovitellaan tilanteita, jossa nuoriso on nyt joko ilkivaltaa tai muuten häiriökäyttäytynyt, niin mahdollisimman pian siinä ihan tilanteessa päästään sopimaan ja sovittelemaan näitä tilanteita pois. Naapurussovittelu toimii Suomen pakolaisavun alla hankkeena. Alun perin lähtökohtaisesti pohdittiin eri etnisistä taustoista tulevien samoissa asuinyhteisössä asuvien ihmisten välisiä ristiriitoja ja niiden sovittelua, mutta tänä päivänä se on laajentunut ihan väestöryhmienkin välisten konfliktien sovitteluksi. Eikä siellä vaan ole ollenkaan kyse pelkästään eri etnisistä taustoista tulevista henkilöistä, vaan todellisuus on sitä, että kyllä me ihan kantaväestökin osataan naapureidemme kanssa riidellä ja tarvitaan sitä sovittelua siellä. Ansiokkaasti etenee se. Turku on yksi alue, jossa naapuririitoja sovitellaan, pääkaupunkiseutu ja Tampere on tällä hetkellä niitä alueita, joissa tuo palvelu on käytössä. Työyhteisösovittelu laajenee ja leviää koko ajan hurjaa vauhtia ja se on ammatillista toimintaa. Siihen koulutetaan yliopistotasolla porukkaa ja hyvinkin laajasti ja leviää myös sillä lailla kuin kuntatasolla, että isojen organisaation tai kuntienkin alueelle, niin sinne sisälle koulutetaan talon omia sovittelijoita, jolloin sitten yksikkörajojen yli voidaan niitä työyhteisön ristiriitoja sovitella. Suomen sovittelufoorumin puheenjohtajana toimii Timo Perman, joka on väitellyt tästä aiheesta. Ja me ollaan yhdessä monta kertaa pohdittu, että ei ne sen ihmeellisimpiä ne konfliktit ja ristiriidat ole siellä koulussa kuin työyhteisössäkään. Että kyllä se vaan niin on, että kyllä me osataan sitten sitä loukkaamista ja mieltä pahoittaa toisiltamme samalla lailla siellä työyhteisössä kuin koulussakin. Ja siksi Timo Perman korostaa, että on äärimmäisen tärkeää, että näitä konfliktinhallintataitoja tuodaan jo päiväkoteihin ja kouluihin. Ympäristöasioiden asioita sovitellaan nimenomaan kaavoitusriitoja. On esimerkiksi sellainen iso alue, jota sovitellaan tänä päivänä. Perheasioiden sovittelu on levinnyt kaikkiin kuntiin lähestulkoon jo, eli sosiaalityön puitteissa on koulutettu sosiaalityöntekijöitä, perustuu avioliittolakiin ja erityisesti erotilanteissa tällaiset koulutetut sosiaalityöntekijät pystyvät sovittelemaan eroavan pariskunnan välejä niin, että se lapsen etu tulee huomioiduksi. Se siinä on keskeistä. FASPER-hanke on edistänyt tätä oikein ansiokkaasti. No sitten vankilasovittelu voitaisiin puhua oikeastaan vakavien konfliktien sovittelusta, vakavien rikosten sovittelusta. Ja toden totta Suomeenkin on jo siis lähdetty pilotoimaan, kolmas vuosi muistaakseni menossa, jossa siis vakavan rikoksen, väkivaltarikoksen, henkirikoksen tehneen ja toisen osapuolen välisiä tilanteita on lähdetty sovittelemaan. Ja tietysti kysymys kuuluu, että mitä silloin sovitellaan ja miksi sovitellaan. Siinä taas eheyttämisen näkökulma. Eli siellä se vastaosapuoli pääsee kysymään tällaiselta väkivaltarikoksen tehneeltä, että miksi juuri minä tai miksi juuri minun omainen ja mikä ne ajattelu ja lähtökohta siinä tilanteessa on ollut. Ja se ehkä eheyttää ja auttaa jaksamaan sitten elämässä. Ihan onnistuneita, siitä on ensimmäisiä raportteja tullut, ihan onnistuneita on ollut ne kokeilut, mutta ymmärrätte varmaan, että prosessit on huomattavasti pitempiä kuin vaikka meidän vertaissovittelussa, kun konflikti on isompi. Tuomioistuin sovittelusta laki tuli voimaan myös vuonna 2006, eli meidän tuomarit tänä päivänä on koulutettu systemaattisesti sovittelemaan, joka tarkoittaa siis sitä, että eräitä riita-asioita voidaan siellä myös ihan tuomioistuimissa sovitella, ja jos osapuolet pyytävät
ihan vaikka käräjäsalissa, että voisiko tätä tilannetta sovitella ennen kuin se tuomio langetetaan, niin tuomari harkintansa mukaan sen sovittelun voi silloin käynnistää, ja mikäli siellä sopu syntyy, niin se voi vaikuttaa sitten osaltaan siihen tuomioon tai olla osa sitä ratkaisua, minkä sitten lopuksi siinä tehdään. Huoltajuuskiistat on hyvin tyypillisiä, joita tuomioistuimissa tänä päivänä sovitellaan. Sitten Suomen asianajaliitolla on oma tämmöinen sovittelumenettely, osa meidän asianajajista ahkerastikin sovittelee, jolloin prosessit on lyhyempiä. Ja sitten siinä huomioidaan juuri tämä osapuolten osallisuus vahvasti. Ja kansainvälisestä sovittelusta tietysti ollaan ihan mallimaa, niin kuin Pohjoismaat vahvasti. Meillä tietysti juuri tästä asiasta Nobelin saanut Ahtisaari on ihan ykkösnimi. Eli tällaisessa kentässä me ollaan. Että se, että sovittelua tuodaan päiväkoteihin ja kouluihin, niin se ei ole mikään sellainen irrallinen menetelmä, vaan päinvastoin oikeastaan sovittelun myötä päiväkodin koulu ikään kuin kiinnittyy niihin sovittelumenettelyihin, mitä yhteiskunta tarjoaa meillä yhä vahvemmin ja vahvemmin. Ja sitä kautta myös me opitaan käyttämään näitä palveluja. Että vaikka rikos- ja riita-asioiden sovittelupalvelu, niin se on meille kaikille ilmainen, kaikille Suomen kansalaisille ilmainen palvelu. Ja sitä on joka puolella tarjolla. Et me osataan myös käyttää tällaista, sitten kun opitaan sitä jo koulussa ymmärtämään tai päiväkodissa ymmärtämään, niin kuin oppilaina, lapsina kuin sitten huoltajinakin merkitystä. Tuossa on tämmöinen tuore raportti. Mulla oli ilo osallistua reilu vuoden ajan tuon työryhmän työskentelyyn, eli opetusministeri asetti tällaisen kiusaamisen ehkäisyä työrauhan edistämistä pohtivan työryhmän, ja me saatiin tuossa maaliskuussa raportti valmiiksi, ja sinne tuli kehittämisehdotuksia useita, ihan tällaisia toimintakulttuuriin liittyviä kehittämisehdotuksia, mutta myös sitten ihan lainsäädäntöön liittyviä kehittämisehdotuksia, ja nyt sitten myös sovittelu pääsi sinne kehittämisehdotuksiin mukaan, ja tässä ehkä merkittävä on juuri tämä ajatus tästä toimintakulttuurin muutoksesta, missä tänäänkin täällä on puhe. Eli lähtökohtaisesti ajatellaan niin, että tätä sovittelun toimintakulttuuria olisi hyvä siellä päiväkodeissa ja kouluissa vahvistaa niin, että osattaisiin käyttää niitä sovittelumenettelyjä siellä arjessa, mutta toisaalta myös osattaisiin käyttää niitä sovittelupalveluja, mitä meidän yhteiskunta koko ajan tarjoaa. Tuo löytyy netistä, tuo raportti, se on siellä luettavista ihan tuolla nimellä, kun hakee, niin löytyy, mulle ei näköjään tuosta tätä linkkiä ole, mutta ihan hyvää luettavaa monilta osin. Eli tultiin nyt sieltä Pohjoismaiden tasolta, tultiin vielä sitten tänne ihan meidän kotimaan tasolle noiden äskeisten kuvien kautta. Opetussuunnitelmien perusteissa tässä uudessa on tuolla luvussa 3.3 mainittu erikseen sovittelu. Eli siellä lähtökohta ajatus siitä, että meidän tulisi mahdollistaa tai tehdä mahdolliseksi se, että meidän oppilaat pääsee harjoittelemaan näitä neuvottelutaitoja, sovittelutaitoja jo siellä koulussa. Ja vertaissovittelu on yksi selkeä menetelmä, jossa todellakin päästään harjoittelemaan sovittelutaitoja, niin sovittelijat kuin ne osapuoletkin, jotka sinne sovitteluun pääsee. Tuossa nyt sitten vielä ehkä semmoinen kertaus siitä, että mistä siinä sovittelussa on kyse. Nämä nyt oli ehkä tällaista niin kuin tavallaan sen sovittelun avaamista ja käsitteiden avaamista ja sitä, mihin tämä ehkä kiinnittyy tämä sovittelu noin niin kuin laajemmin ja mitä se on. Se, mitä sitten käytännössä tapahtuu siellä kouluilla, niin me tietysti joudutaan seuraamaan vahvasti sitä
ihan rahoittajan toiveesta, tehdään jatkuvasti tilastoa siitä, mitä siellä koululla tapahtuu, miten se toiminta siellä edistyy. Ja nyt juuri tällä hetkellä valmistelen kiivaasti tätä tuoreinta tilastoraporttia, jossa on hyvin monipuolisin indikaattorein sitä asiaa selvitelty tuolla kentällä. Ja se tulee tuonne meidän kotisivuille varmaan tuossa kesäkuun ihan ensimmäisillä viikoilla kannattaa mennä sitä katsomaan. Mutta mitä siellä tapahtuu siellä koulussa, niin ehkä lähtökohta on tosiaan tässä sovittelijan tehtävässä, eli me koulutetaan niitä sovittelijoita, niitä vertaissovittelijoita sovittelemaan, jotka sovittelee vähän nuorempien vertaistensa ristiriitoja. Me koulutetaan henkilöstön jäseniä sovittelemaan vähän hankalampia tilanteita, voi olla jopa opettaja-oppilaan välisiä tilanteita, huoltajien kanssa olevia ristiriitoja. Ja sitten me koulutetaan päiväkodin henkilöstöä myös sinne sovittelemaan siinä ihan arjessa niitä ristiriitoja. Se, mitä esimerkiksi koulussa tapahtuu sitten tämmöisessä, tuossa on yksi tämmöinen prosessikuvaus. Eli ajatus siitä, että kun havaitaan joku konflikti, niin sen sovittelun tilauksen voi tehdä kuka tahansa sen kouluyhteisön jäsen. Ei pelkästään opettaja tai aikuinen, vaan myös tosiaan huoltaja tai sitten konfliktin osapuoli, joka kokee loukkaantumista tai kokee sitä mielipahaa jostain jonkun toisen käyttäytymisestä. Ja silloin se tilaus ohjautuu tänä päivänä tietysti jo monillakin tavoin, kun on sähköiset viestimet mukana, niin tällaiselle sovitteluohjaajalle, eli siellä koulussa on aina koulutettu henkilökunnan jäsenistä tämmöinen vertaissovitteluversotiimi tai sovittelutiimi, joka pohtii sitten, että mihin menettelyyn tämä kyseinen tapaus sopisi. Ja aivan niin kuin siinä lava niin kuin esityksessä, mitä äsken kuultiin Katilta, niin tärkeää on nimenomaan tämä tämmöinen tapauskohtainen harkinta jokaisessa tilanteessa. Ja sieltä se sitten lähtee sovitteluun, se ohjataan sinne sovitteluun. Siinä on muutamat semmoiset valmisteluprosessit vähän tilanteesta riippuen. Ja sitten se sovittelutilanne on todellakin sellainen, että osapuolet istuu sitten kasvokkain ja siellä on pääsääntöisesti kaksi sovittelijaa sitten tukena auttamassa löytämään sen sovitteluprosessin mukaisesti sitä ratkaisua. Siellä ei syytellä, siellä kysytään, mitä on tapahtunut, miltä on tuntunut, minkälaisia tarpeita on ja miten voidaan edetä, jotta se tilanne ei enää toistu. Ja sitten siellä syntyy sopimus. Ja just tuosta viimeistä tilastoa, kun kysyin sitä vähän ristiin rastiin sekä vertaissovittelijoilta että osapuolina, sovittelussa osapuolina olleilta, niin 90% suurin piirtein sovitteluun, ja nyt puhun vertaissovittelusta, vertaissovitteluun ohjatuista tapauksista, johtaa sopimukseen, jonka seurannassa todetaan pitäneen. Eli ensinnäkin siellä osataan käyttää siellä arjessa sitä tämmöisten arjen riitatilanteiden käsittelyyn sitä vertaissovittelu- tai sovittelumenettelyä. Sovitteluohjaajat osaa ohjata sen hienosti sinne sovitteluun ja sitten sovittelijat pystyy auttamaan ja ohjaamaan näitä osapuolia löytämään niitä ratkaisuja. Se toimii tosi niin kuin hyvin, kunhan se tilanne sieltä vaan sinne sovitteluun ohjataan. Seuranta on ihan yhtä tärkeä kuin se, että sovitteluun päästään, eli se on yksi tärkeä osa koko sovitteluprosessia. Seurannassa yksinkertaisesti kysytään sitä, että onko ne lupaukset ja sopimukset pitänyt. Ja mikäli näin on tapahtunut, niin silloin se tapaus on siltä osin käsitelty loppuun. Mutta sitten on vaihtoehtoja siihenkin, että siinä 10%, jos ei synny sopimusta tai seurannassa todetaan, että tilanne ei ole niin kuin, tai sopimusta ei ole pidetty, niin se tieto palaa takaisin sovitteluohjaajalle tai aikuiselle ja sitten tehdään harkintaa, että olisiko, jos oli vertaissovittelussa, olisiko hyvä, että se olisi sitten aikuisjohtoista sovittelua vai onko joku muu menettely. Eli sovittelu ei koskaan poista muita koulussa hyviä tai päiväkodissa olevia hyviä käytäntöjä, mitä siellä teillä on pilvin pimein, vaan se tuo yhden hyvän työkalun siihen rinnalle. Sitten otetaan muita menettelyjä käyttöön, jos sovittelu
ei auttanutkaan siinä kyseisessä keississä. Tämä on se hyvin tyypillinen kaavio, mitä siellä arjessa tapahtuu. Ja jokainen yksikkö, koulu, päivä, kotiyksikkö rakentaa sen sinne arkeen omalla tavallaan. Ja meidän koulutus ikään kuin tuo siihen vahvan tuen, että välineet ja muut sellaiset käytännöt siellä koulutuksen aikana sitten ratkaistaan. Ja nyt mä haluaisin näyttää tässä kohtaa tämän videon. Eli mä oon nyt höpöttänyt ihan tarpeeksi täältä aikuisista käsin mun niin kuin kouluttajan ja tutkijan tiedoilla tästä asiasta. Niin toi video on tommonen 8 minuutin pätkä ja me voitaisiin katsoa sen avulla, että mitäs nämä oppilaat itse nyt sitten sanoo tästä. Mä haen sen tähän näin. Saanko kysyä tässä välissä? Joo, kysy vaan. Jos ajattelee, nyt te olette tehneet seuranta- ja arviointitutkimusta. Ja sitten sitä kokemustietoa, joka näissä prosesseissa on syntynyt. Millaiset vaikutukset niissä kouluissa tai kunnissa, joissa aktiivisesti työskennellyt viime vuosien aikana, niin miten ne on vaikuttanut tähän kulttuurimuutokseen? Joo, hyvä kysymys. Sitä varmaan olisi syytä ehkä tutkiakin vielä niin kuin tarkemmin. Sellaisia selkeitä indikaattoreita nyt ehkä on, että kuntakohtaisesti tai koulukohtaisesti, kun tästä asioista keskustellaan, niin näkyy esimerkiksi näissä THL:n kouluterveyskyselyissä, niin näkyy esimerkiksi tällaisten konfliktien määrän väheneminen tai koetun kiusaamisen väheneminen näkyy siellä tilastoissa, mutta eihän voida aina sanoa, että se on yksi yksittäinen menetelmä sen tekee, vaan se yhteistyö ja yhteistulos esimerkiksi, kun kouluun lähdetään sovittelua tuomaan ja sovittelutoimintakulttuuria, niin se myös niin kuin nostaa asian esille, jolloin ikään kuin yhdistyy kaikki ne asiat, joiden avulla lähdetään näitä konflikteja käsittelemään. Et siinä on tietysti aina se yhteistulos, mutta ihan selkeitä niin kuin viestejä tulee, että kun vertaissovittelu ja koulusovittelu on otettu käyttöön, niin on niin kuin selkeästi näkyy, että toimintakulttuuri vahvistuu niin, että tällaiset mielipahaa tuottavat häiriötilanteet vähenee siellä. Ihan samaa, ja tosi kiitos paljon tästä esityksestä, niin tästä toimintakulttuurin muutoksen kysymyksestä vielä, että mikä sitten on oikeastaan sitä toimintakulttuurin muutosta ja missä se näkyy, niin itse asiassa aika paljon nyt kun erilaisia, niin kuin sanoit, että erilaisia menetelmiä ja tapoja niin kuin muuttaa toimintakulttuuria, niin esimerkiksi sellaisia kommentteja on aika paljon kuullut, että kun lapsia osallistetaan vaikkapa nyt sitten päätöksentekoon tai niillä on niin kysytään, että lapsetko nyt sitten päättää ja aikuisetko ei nyt sitten kanna enää vastuuta ja laitetaanko meidän lapsille nämä vaikeat kysymykset ja tietyllä tavalla niin ehkä se vaatii sen, että niin kuin prosessoidaan ja käydään niitä kysymyksiä läpi ja mitä se itse asiassa tarkoittaa, kun otetaan, että itse asiassa kysymys on enemmänkin siitä, että on se vuorovaikutus ja huomioidaan ne eri näkökulmat, koska eihän lapset muutenkaan ole esimerkiksi yhtenäinen porukka. Tuossa kun mainitsin, pakko vielä sanoa, että mainitsin siitä esimerkistä, että kun on tehty vaikka kouluuudistus, kouluverkkouudistus tai koko varhaiskasvatusverkon uudistus, niin se on aivan selvä asia, että siellä on myös erilaisia lapsiryhmiä, erilaisia tarpeita, erilaisia intressejä. Ja silloin me myös niin kuin ikään kuin otetaan ne lapset kuntalaisina ja eri-ikäiset mukaan sen keskusteluun, että okei, että meillä on tällaisia tarpeita, tällaisia ryhmiä ja itse asiassa on hyvin vaikea tehdä sellaisia ratkaisuja, että kaikki saisivat juuri esimerkiksi sen oman tahtonsa läpi, mutta eihän siitä olekaan kysymys, että saan sen oman tahtoni läpi, vaan tulee kuulluksi. Niin kuin ja se ymmärryksen lisääntymisen kautta lähdetään siihen yhteistyöhön. Mun väitöstyö on nyt ihan loppusuoralla, eli tässä viimeistelen väitöstyöni raportteja. Siinä mä oon nimenomaan niin kuin tutkaillut tätä restoratiivisen lähestymistavan tuomaa toimintakulttuuria, tai itse asiassa mä oon kysynyt, mitä se on. Ja siinä selkeästi yksi niin kuin iso näkökulma on se, että vaatii, niin kuin, puhutaan nyt konfliktin käsittelystä, konfliktien hallinnasta, niin se vaatii ajattelutavan muutosta. Ja se ajattelutavan muutos tuo sen niin kuin toimintakulttuurin muutoksen riippumatta siitä menetelmästä ja nyt sit
restoratiivinen lähestymistapa on tuonut vahvasti sitä ajattelutapaa, että se konflikti onkin mahdollisuus. Että se on jotain, jonka kanssa me voidaan yhteistyössä rakentaa oikeasti jotain myönteistä. Että se ei olekaan semmoinen niin kuin kauhistus, vaan se on jotain erittäin vahvasti niin kuin tuo, oppimisen mahdollisuuksia tuovaa yhteistoimintaa. Ja se näkyy siinä, ja mä niin kuin näen, että se on se toimintakulttuurin niin kuin yksi lähtökohta, että meidän ajattelutavat lähtee muuttumaan sinne lapsiystävälliseen suuntaan, juuri siihen suuntaan, että paitsi että lapsi tulee kuulluksi, niin myös lapsen tasolla, niin lapsen esittämät ratkaisumallit tulee huomioiduksi niissä lopullisissa ratkaisuissa. Ja se on niin kuin, se on merkittävä asia, mutta mä jotenkin haastan koko ajan ihmisiä siihen, että kokeilkaa ihmeessä. Että mulla on valtava itsellä niin kuin sovitteluura takana. Mä oon erikoistunut lasten ja nuorten keissien sovitteluun, satoja keissejä sovitelleena. Niin voin sanoa, että kun ikään kuin jotenkin niin kuin uskaltautuu siihen läsnäoloon ja siihen luottoon, että sieltä ne lähtee ne heidän tasoltaan, heidän niin kuin näkemyksistään ne oikeat ratkaisut, joihin he oikeasti voi sitoutua, niin ne tulokset on todella, todella hienoja. Et se on jotenkin niin kuin vastavuoroista se tilanne jatkuvasti, koska se ei olekaan ainoastaan minä sovittelijana tai aikuisena, joka teen päätöksiä ja kannan vastuun, vaan se vastuu siirtyy niin kuin yhteiseksi ja rakentuu sillä lailla. Katsotaan, mitä nämä nuoret nyt sit sanoo tässä. Ja aloitetaan tuolta alusta. Vuorovaikutustaidot on varmaan kaikkein tärkein merkittävin asia. Siitä on puhuttu paljon kasvatuskentällä vuorovaikutustaitojen oppimisen mahdollisuudesta. Pohti jopa sitä, että pitäisikö sitä erikseen opettaa oppitunnilla vuorovaikutustaitoja. Vertaissovittelumenettelynä tuo sen oppimisen mahdollisuuden arjen sosiaalisiin tilanteisiin. Ja nyt kun me ollaan tutkittu sitä, mitä sitten lapset oppilaat oppii vertaissovittelussa, niin tutkimusten mukaan, joissa vastaajina ovat nimenomaan oppilaat itse, niin oppilaat tuovat esiin sellaisia asioita, että he ovat oppineet sovittelun kautta ja sovittelussa empatiaa, vuorovaikutustaitoja, sosiaalisia taitoja ja ennen kaikkea aktiivista kansalaisuutta, joka sitten taas palautuu siihen osallisuuteen. Ja kokemus siitä, että minä pystyn itse vaikuttamaan minun niin kuin valintoihin, siihen, miten toimin suhteessa toisiin, pystyn vaikuttamaan siihen, minkälaisia ratkaisuja tein jopa konfliktitilanteissa. Ne on valtava, merkittävä ja voimaannuttava kokemus meidän oppilaille. Lasten osallisuus on niin tärkeimpiä asioita koko tässä toiminnassa ja se on yksi keskeisiä lähtökohtia. Lasten osallisuudella tässä kohtaa tarkoitetaan sitä, että me nähdään lapset arvokkaina toimijoina ja oman elämänsä asiantuntijoina, vaikka ovat keskeneräisiä, tuettuina heillä on loistava kyky lähteä itse ratkomaan ristiriitoja, vaikuttamaan omaan elämäänsä, tekemään jo ihan pienestä pitäen valintoja niin, että he huomioivat toiset kanssaeläjensä. Ja erityisesti näitä taitoja voi oppia konfliktitilanteissa. Eli nyt me palataan tavallaan siihen keskeiseen ajatukseen. Konflikti ei välttämättä olekaan mikään hankala asia, mikä pitäisi kitkeä pois, vaan me nähdään sen arvokkaana oppimisen mahdollisuutena. Ja kun me annetaan lapsille itselleen osallisuus, mahdollisuus itse osallistua myös haastaviin tilanteisiin ratkaisuun, niin me tehdään valtavan iso palvelus meidän lapsille ja ihmisille. No, aluksi tervehditään ja tälleen, sitten me kerrotaan niille nämä kasvimmaiset pelisäännöt, että niinku, et esimerkiksi meillä voi olla velvollisuus ja tälleen. Ja sitten lopuksi me vielä kysytään, että haluaisi jäädä sinne. Ja sitten jos esimerkiksi meillä sanoo, että ei halua, niin sitten me kerrotaan, että sitten se menee, että se niinku, selvitetään myös, että se menee opettajille ja tälleen. Niin usein on sitten aika usein on halunnut silti jäädä. Ja sitten sen jälkeen, kun me ollaan jäätty, niin me ollaan luettu sieltä paperista, että mikä se tilanne on niin sanottu siellä paperissa. Siis me ollaan vielä kysytty niiltä niin kuin erikseen, että miten ne on kokenut sen, niin kuin, että onko se paperissa nyt ihan oikeassa. Sitten me ollaan yritetty, tai niin kuin, siis me pyritään niitä keksiä siihen semmoinen ratkaisu.
niin kuin, että miten niiden mielestä pitäisi ratkaista. Ja sitten jos usein käy niin, että varmaan minä kerroin, niin on silleen, että en mä tiedä, mutta me ollaan autettu nyt keksiä se. Sen jälkeen pyritään allekirjoitukset, kerrotaan seuranta-aika ja sitten vielä kysytään, että onko niillä jotain sanottavaa niin kuin toisille tai sille, että haluatko sanoa jotain. Onnistumissovittelu on sellainen, että sit kun on seurannut, niin ne vielä muistaa, miten ne on luvannut ja sitten sinne on niin toiminut sen mukaan, miten ne on luvannut. No, mä oon tietenkin oppinut sovittelijana sovittelutaitoja ja tämmöistä, että kaikki ei tarvitse mennä aikuisen kautta ja tällainen, että mä osaan itsekin hoitaa asiat. Mun mielestä hyvä sovittelija on semmoinen, joka etsii ratkaisuja ja kysyy kaikkien mielipidettä. Jokaisessa koulussa pitäisi olla verso, koska se antaa oppijoille kykyä kommunikoida kunnolla toisten kanssa ja ettei tulisi liikaa riitoja, koska näin sitten heti aina oppii niistä jälkimmäisistä riidoista. No, meidän verso-oppilaat on ihan mielettömän innostuneita tästä, että silloin helmikuun lopussa, kun tultiin koulutukseen, niin meillä oli joitakin luokkia, joissa lähes kaikki oppilaat olisi halunnut mukaan. Toisinaan meillä on oppilaat harmitellut, että ei ole päässyt pitkään aikaan taas sovittelemaan. Että se on taas sitten johtanut siihen, että me ollaan taas muistutettu opettajia tekemään niitä tilauksia. Verso-oppilaat voi omalta osaltaan vaikuttaa koulun ilmapiiriin ja siihen hyvinvointiin. Ja mä oon sitä mieltä, että mitä enemmän me saadaan oppilaita osallistumaan tähän meidän koulun arkeen, niin sitä parempi. Ja usein nämä verso-oppilaat, jotka on hyvinvointivoituneita ja he samalla näyttää aivan upeata mallia muille pienemmille oppilaille ja samalla siinä luokkayhteisössä myös sitä, että miten toimitaan yhteisöön hyvää. Mielestäni on hyvä, että aikuiset ja opettajat antaa meille mahdollisimman sovitella näitä asioita, koska me osataan siihen maailmaa siinä. No, se on yhtenä tärkein tehtävä saada ne riitelijät sovintoon ja sillä ei tulisi niillä enää mitään kuin riitaa. Sovittelijan tärkein tehtävä ehkä on, että me saataisiin pistää miettimään ne osapuolet, että miten voisi ratkoa näitä tilanteita. Tietenkin sen sovittelijan täytyy osata olla sille, että se on huomioitunut. Jos meitä ei olisi siellä paikalla auttamassa niin ne ei varmaan tekisi siellä mitään, ne vaistuisi siellä paikalla. Versus kannattaa selvitellä mun mielestä, koska opettajat helposti vähän määräilee sitä sovintoon päin. Se on niin vapaaehtoista, jos siellä on toiset oppilaat niin selvittämässä. Että sitten ei tule helpommin niitä, jos opettajat niitä selvittää, niin sitten ne määrää ne sovintoon ja sitten ne helposti tulee uusiksi taas riitellään. No, on aika kuvitella, että minä pystyisin jokaisen ristiriitan selvittämään opettajan, että minun puheen auttamaan. Minä en ole välttämättä se, joka osaa ne oikeat sanat löytää, mutta se toinen ihminen, onko vaikka vertaissovittelija oppilas, se voi löytää ne oikeat sanat, millä ristiriidat saadaan selvitettyä. Sen lisäksi vertaissovittelussa on aina ne kaksi osapuolta, joille annetaan silloin ehdottomasti se puheenvuoro lyhentämättömänä just sellaisena, minä he haluavat sen sanoa. Joten löytyy aina kolme osapuolta, tai oikeastaan neljä, koska on kaksi sovittelijaa, pystyy niitä sanoa. Jos verso-oppilaat esimerkiksi puuttuu siihen riittää, niin silloin se on ehkä niin kuin helpompi ratko. Ja sitten opettajat ei aina käsitä niitä asioita sille oikein, niin sitten oppilaalla on helppo ymmärtää nämä asioita, että riittää. Miksi muuten verso on kannattavaa? Parhaimmillaan se helpottaa koulun arkea. Mun ei tarvitse olla ratkaisemassa sellaisia ristiriitoja, mitä mä en yksinkertaisesti välttämättä pysty ratkaisemaan, mihin mä en pääse edes välttämättä kiinni siinä hetkessä. Ja kolmas asia, miksi verso on kannattavaa, juuri tämä, siitä oppii sekä se sovittelija, että oppii
oppii myös nämä soviteltavat oppilaat. Ja toisaalta myös se, että me aikuiset opittaisiin antamaan luottoa oppilaille. Siitä he tuntuvat kiittävän sekä siis ristiriitojen osapuolet että myös tämä vertaissuhteen oppilaat. No osapuolet oppii sitä, että ei aina saa rangaistusta. Ja ne oppii myös sen, että asioista voi puhua. Perheessä oppii sovittelemaan riitoja ja kommunikoimaan uusien ihmisten kanssa. No, mä oon oppinut vaikka mitä. Esimerkiksi puolueet, niin sitten kuunnella tosi niinku paljon. Et pitää niinku kuunnella tosi tarkkaan, mitä toinen sanoo. Vapaa-ajan sovittelusta on hyötyä. Et mä oon tapellut pikkuveljen kanssa, niin mä en alkanut huutaa vaan keskustelua sen kanssa. Mä lähdin sinne, koska se oli mun mielestä mielenkiintoista. Ensin mä tykkään niitä psykologiasta. Ja se merkki on kyse siitä, niin kuin oppii tuntea ihmisiä. Perhon kannattaa mennä, koska me ollaan siellä puolueettomia ja me ollaan vaikealla velvollisia ja siitä ei saa rahastusta. Noin. Sellaista ajatusta sieltä nousi videon kautta aiheesta. Mitäs tää herätti? Sulla on ajatus. Joo, hyvät kysymykset. Ja tuossa itse asiassa täällä mun diasarjassa täällä lopussa niin onkin avattu se, niin mä tuosta näytän saman tien. Eli hetken kuluttua annan sulle vastauksen. Tuossa on niitä keissejä, tämä on ihan tuore otanta. 34 koulua vastasi, kun kysyttiin siitä sovittelutoiminnasta. Ja näillä 34 koululla oli siis soviteltu pääsääntöisesti vertaissovittelussa 842 erilaista arjen riitatilannetta. Ja ne jakautui ne keissit näin. Ja näistä siis tosiaan noin 90% ratkesi siellä sovittelussa niin, että se tilanne ei enää toistunut. Näistä mä en tän enempää puhu, mutta mä meen tuohon vastatakseni tuohon kysymykseen, niin tähän. Niin näin se sovittelu, vertaissovittelu voi siellä koululla käynnistyä. Taas. Missä se oli se tuolla? Eli me koulutetaan yleensä koulun henkilöstöä ensin. Nykyään ne on useimmiten tällaisia puolekkaita vesopäiviä, 3 tunnin koulutuksia. Kun koulu kiinnostuu, niin henkilöstön kanssa käydään vähän läpi sitä, että mistä sovittelussa on kyse, mistä vertaissovittelussa on kyse. Ja ajatus on se, että henkilöstö voisi siinä niin kuin koulutustilanteessa miettiä sitä, että onko siellä sellaisia ristiriitoja siellä koulun arjessa, joita voisi sovitella, minkälaisia ja miten sitä työkalua voisi käyttää, että se tulee tutuksi se työkalu. Ja sitten myös yhdessä pystytään miettimään, ketä oppilaita siihen vertaissovittelijakoulutukseen sitten valitaan. Eli se seuraava vaihe on sitten kouluttaa sinne koululle niitä vertaissovittelijoita. Yleensä koulutetaan 20 oppilasta per koulu, mutta sitten pienet koulut ottaa näitä koulutuksia ihan yhdessä. Et jos on pienet koulut, niin se on ihan mahdollista. Nämä sekä koko koulutuskokonaisuus, 2-3 koulu ottaa yhtä aikaa sen koulutuksen. Ja tämä koulutus kestää yhden päivän. Eli henkilöstön koulutus se on noin 3 tuntia ja sitten tämä oppilaiden koulutus on yhden päivän koulutus. Ja meitä on silloin paikalla 2 kouluttajaa ja samaan aikaan koulutetaan sit sieltä henkilöstöstä 3-5, usein jo nykyään tänä päivänä 8 haluaa tulla mukaan siihen koulutukseen, niin heistä tulee näitä verso-ohjaajia, eli niitä aikuisia, jotka siellä sit aktiivisesti tukee vertaissovittelijoita siinä vertaissovittelutoiminnassa.
ja he on sen saman päivän aikana siinä koulutuksessa. Eli näillä koulutuksilla käynnistyy vertaissovittelutoiminta koululla. Ja meiltä saa kaikki materiaalit ja ne ei maksa yhtään mitään. Se koulutuspäivästä me otetaan oma vastuuhinta, joka nyt, mä oon näissä huono, mä epäilen, että se olisi 350 päivä. Mä luulisin, että se on näin ja se on alvitohinta. Sarilla voi olla muistikuva paremmin, kun mä en itse näitä itse, meidän koulutuspäällikkö hoitaa nämä. Mutta, eli kaikki muut, mitään muita kustannuksia ei tule, kaikki materiaalit tulee ilmaisiksi ja muut. Ja sillain se lähtee käyntiin. Hirmu usein koulu haluaa parin vuoden kuluttua yhden jatkokoulutuksen, jolla mallinnetaan, että miten koulu voi aktiivisesti kouluttaa jatkossa lisää vertaissovittelijoita. Eli kun vanhat lähtee, niin uusia tilalle ja vanhojen avulla aina niitä koulutetaan ja me mallinnetaan usein yhdellä koulutuksella tämä. Ja se on yhden päivän koulutus myös. Tavoite on se, että koulu on mahdollisimman omatoiminen. Meiltä saa jatkuvasti materiaalia, tukea, me käydään tämmöisiä päivityksiä tekemässä, me käydään, jos esimerkiksi henkilöstö on muuttunut vahvasti, vaihtunut vahvasti, niin käydään siellä päivittelemässä jonkun OPE-kokouksen alussa ja niin poispäin. Pyritään kyllä tukemaan jatkossa koko ajan sitä toimintaa myös siellä kouluilla. Tuotetaan uusia asioita ja jaetaan niitä. Tiedottaminen on tärkeä osa, eli tuo materiaali, miten tiedotetaan siellä koululla sit koko yhteisöä, myös huoltajia siitä toiminnasta ja sen alkamisesta, niin siihen panostetaan myös vahvasti, jotta koko yhteisö voisi hyödyntää sitten tätä sovittelumenettelyä siinä arjessa. Tämä on ehkä sellainen niin kuin lista, jolla homma lähtee käyntiin ja sitten taas toisaalta sitä ylläpidetään. Sulla on kysymys. Miten mä olisin kiinnostunut tietää, että kun sä olet ollut mukana tässä toimintaisessa haastattelussa monia tai mukana sellaisessa toiminnassa, niin miten te olette pystyneet takaamaan tämän oppilaiden salassapitoa? Joo, joo. Joo. Hyvä kysymys ja varmaan ensimmäisiä kysymyksiä silloin vuonna 2001, kun me aloiteltiin ja keskusteltiin henkilöstöryhmien kanssa, eri koulujen henkilöstön kanssa tästä, niin tämä oli tietysti meidän aikuisten yksi iso huoli. Ja me tutkittiin ja kysyttiin sitä. Ja siis lähtökohtahan on siis se, että sovittelussa, ja nyt tämä on ihan sama, oltiin me missä tahansa sovitteluosa-alueella, vaikka tässä suomalaisessa yhteiskunnassa, niin se mitä siellä sovitteluistunnossa, ne puheet ja keskustelut, niin niitä ei lähetä levittelemään sinne käytäville, ei ruveta puhumaan mitä se toinen sanoi. Omista asioistaan tokihan saa puhua, mutta toisten puheista ja sanomisista ei. Kotona saa aina puhua lapsi vanhemmille niin paljon kuin haluaa, se ei millään tavalla estetty. Mutta se, mitä siinä sovittelussa tehdään, niin paitsi että ne sovittelijat kertoo, että he on vaitiolovelvollisia, eli he ei niistä asioista puhu, mitä siellä sovittelussa nämä osapuolet puhuu, niin he kysyy näiltä osapuolilta, että mites mieltä te olette, että voisitteko te luvata, että te ette puhu näistä asioista siellä käytävillä, kun lähdetään tästä sovittelutilasta pois. Ja tästä tulee nyt sitten se vertaisuuden voima. Se on aika huikea. Että sitten kun on ollut kyselyllä selvitetty sitä, että onko näistä puheita lähtenyt liikkumaan niistä asioista, mistä siellä on keskusteltu, niin tulokset sekä osapuolien kokemuksina että vertaissovittelun kokemuksina on sellaiset, että semmoinen 97% on sitä mieltä, että vaitiolo on pitänyt täysin. Ja mä näen, että siinä on se vertaisuuden voima. Se näkyy myös ehkä siellä aikuispuolellakin vielä sovitteluissa niin, että kun asiat tulee puhutuksi siellä sovittelussa halki kerta kaikkiaan, niin ei ole enää mitään sellaista, mitä pitäisi puhua sen sovittelutilan ulkopuolella. Ja lasten kanssa sovitellessa, niin siellä loppuvaiheessa myös sovitaan siitä yhdessä, että mitä me nyt sanotaan sille kaverille, joka odottaa siinä luokkahuoneen tai tilan ulkopuolella, että kerro mulle kaikki. Niin osapuolet yksinkertaisesti sopii, että mitä ne sanoo. Ja useimmiten sovitaan yksinkertaisesti, että asia on sovittu, tästä ei tän enempää puhuta. Tässä on yksi sellainen paikka, missä sitä luottoa pitää hakea. Miten me luotetaan tähän?
Ja taas kerran palaan siihen, että aikuiset on aina arvioimassa sitä keissiä. Ja aikuinen ottaa aina vastaan vertaissovittelijat sen sovittelutilanteen jälkeen. Jos siellä on jotain isompaa huolta jäänyt, niin vertaissovittelija saa aikuiselle sen asian kertoa, jolloin hän ammattimaisesti osaa lähteä sitten sitä asiaa purkamaan. Näin se on varmistettu sen aikuisen tuen avulla. Vieläkö nousi kysymyksiä? Toinen siis koulutuskokonaisuus on tämä restoratiivisen sovittelijan koulutus. Sellainen käynnistyy taas nyt täällä Raisiossa elokuussa 21. päivä. Tervetuloa koulutukseen. Eli on syventävä koulutus koulun henkilöstölle ja tämmöisen lähipäivää kestävän koulutuksen aikana niin oppii itse sen sovittelutaidon, tämän restoratiivisen ajattelutavan lähtökohdat. Ja ehkä sitten myös juuri sitä, mitä mä tuossa alussa puhuin, niin ehkä se prosessi, se koulutus on prosessi, niin se ehkä juuri auttaa siinä ajattelutavan muutoksessa, joka johtaa siihen toimintakulttuurin muutokseen. Nämä koulutukset on kovin suosittuja ja palautteet on ollut erittäin hyviä. Henkilöstö on kokenut vahvasti, että he on saanut uudenlaisen työvälineen jo ihan pelkästään siihen omaan ajatteluun, siihen kohtaamiseen, konfliktitilanteen kohtaamiseen tämän restoratiivisen lähestymisen kautta. Ja lisäksi sovittelutaidon myötä he on saanut menetelmän, jolla selkeästi pystytään niitä konflikteja käsittelemään niin, että ne osapuolet lähtee sitä vastuuta rakentamaan, eikä suinkaan niin, että se olisi aina sen jonkun puuttuvan aikuisen, siis sen aikuisen, joka puuttuu siihen tilanteeseen, sen vastuulla se, että tapahtuuko sitä muutosta vai ei. Ja tästä nämä koulutuksen käyneet kyllä kiittää vahvasti. Sen lisäksi tietysti sovittelu ammattitaitona tulee mukaan siihen sillä lailla, että pystytään tukemaan koululla mahdollisesti sitä vertaissovittelutoimintaa, sitä sovittelutoimintaa, mutta myös pystytään tukemaan sen sovittelun toimintakulttuurin laajentamista siihen omaan yhteisöön. Et tervetuloa siihen koulutukseen. Miniversokoulutuksia on jatkuvasti, eli päiväkotiväki meillä tällä alueella aika vahvasti ollutkin jo, mutta laajenee koko ajan, eli siitäkin voi pyytää koulutuksia. Siellä Nukketeatterin avulla lapsille opetetaan, mitä se sovitteleva riidanratkaisu on, ja sitten taas henkilöstö oppii ihan tällaisten kuvakorttien avulla auttamaan niitä osapuolia, riidan osapuolia siinä arjessa hyvinkin nopeissa tilanteissa, niin ratkomaan niitä riitoja. Ja ne on hämmästyttäviä ne niin kuin tulokset, että 3-vuotiaskin kuulkaa osaa ihan oikeasti sovittelussa niin ratkoa ristiriitoja. Maija. Mä olen lopettamassa varmaankin. Kerro. Olisin kysynyt lyhyesti sitä, että onko tämän tyyppinen kehitys ja kulttuurimuutos, joka tapahtuu näiden lasten kasvuympäristössä, nyt puhutaan koulusta ja päiväkodista, ja että aikuisia koulutetaan tähän niin sovittelukirkeykseen, että se lähtisi lavennemaan koskien koko sen organisaation, esimerkiksi jossain kunnassa, että se sovittelu lähtisi läpäisemään työyhteisön näkökulmasta ja sen koko toimintakulttuurissa niin, että orientoiduttaisiin arjen tilanteisiin oppimishaasteina, kun kohdataan. On, siis meillä on nyt kokonaisia kuntia useita, jossa kehitys on mennyt suoraan tähän suuntaan. Et jännästi niin kuin lähtenyt sieltä koulumaailmasta ja sitten on huomattu, että hei, tämä taitohan on niin kuin sopii jokaisiin yhteisöihin. On rakennettu kunnan sisäisiä sovittelumenettelyjä. Itse myös olen kouluttautunut työyhteisösovittelijaksi, olen tukenut tällaisia prosesseja. Eli kyllä sieltä, että mikä tässä on niin kuin hienoa, että se lasten toimijuus voi muuttaa myös toimintakulttuuria, eikä sen tarvitse olla aina niin päin, että aikuisten toimijuus muuttaa sitä. Ja tässä se näkyy uskomattoman upeasti. Tekisi mieleen ehdottaa sitä, että kun mennään tästä sote-uudistuksessa ja lapsen muutoksessa, joka tulee sinne arkeen, niin sehän herättää monennäköisiä tunteita, tilanteita. Että jos siinä olisi tämmöinen restoratiivinen lähestymistapa niiden tilanteiden ratkaisuun, niin se voisi osaltaan voimaannuttaa ja luoda sitä ehkä rohkeuden
rohkeuden ja luottamuksen tilaa, jos tämä muutos tulisi mahdolliseksi. Kyllä, ja työyhteisösovittelijana olen kokenut aikuisten kohdalla moneen kertaan tämän niin kuin helpotuksen siitä, myös aikuisten kohdalla kuulluksi tulemisen ja voimaantumisen kokemus, kun yhdessä niitä asioita ratkaistaan. Kyllä, ehdottomasti. Mutta hei, mä oon jo ylittänyt aikani, niin mä rupean lopettelemaan. Käykää katsomassa tuolla meidän kotisivuilla lisää. Tuossa oli toi, mistä mä kysyin teiltä, mitä kaikkea siellä voisi oppia. Siinä on oppilaiden vastauksia, mitä he on oppinut vertaissovittelutoiminnassa. Täällä lopussa on noita yhteystietoja. Käykää tutkimassa, olkaa yhteydessä. Esitteitä on tuolla pöydällä ja tervetuloa mukaan sovittelemaan. Kiitos.